Oikein helteisiä terveisiä jälleen täältä video-unboxerin studioilta jälleen kerran. Kuumuutta piisaa perkele ja laatikoita kans. Ja viimeksi oli live-lähetys, eli viime viikolla ei tullut sitten unboxeria. Mutta palataanpa nyt sitten perusasioiden äärelle unboxaamaan vähän laatikoita. Tällä kertaa mulla ei ole mail callia, joten päästään sitten suoraan itse asiaan. Jaha, mitäs täältä? Kuoleman katse, eli siis kysymyksessä ei ole Bondi, vaan kysymyksessä on joku tämmönen maskara-niminen thrilleri, missä näyttelee Charlotte Rampling pääosaa, ja sitten se on ohjannut joku tämmönen äijä, jonka nimi on Patrick Conrad. Jaaha, Kuoleman katse. Mulla itse asiassa taitaa olla nyt, tää on kolmas elokuva, jonka nimi on Kuoleman katse. Eli se on se Bondi ja sitten se on joku ranskalainen elokuva. Sen nimi oli kans Kuoleman katse ja tässä nyt on kolmas. Ilmeisesti tää oli niin kova juttu, että pistetään Kuoleman katse meidän leffan nimeksi, niin kaikki kyllä haluaa heti katsoa. Mutta näköjään näyttää siltä, että tämä on Canon Groupin levittämä elokuva ja kysymyksessä näyttää olevan joku poliisikomissaario Bert Sanders, Derek de Lint, on siis erään Gabyn Charlotte Ramblin kanssa oopperan ensillässä. Komissaario ei saa maksettaviksi, katsotaan irti primadonnan loistettavasta puvusta. En tiedä, thrilleri, ok, katsotaan mikä se on sitten, pituus tunti 39. Ja sitten Canon, kenties, jos ajatellaan Canon Group-tuotantoa, niin kenties niin kuin mun mielestä niitten oikeesti paras, siis oikeesti hyvä leffa tulee tässä. Ui, pakojuna, saakeli viekö, tässä on hieno leffa, Pääosissa John Voight, Eric Roberts ja Rebecca de Mornau, ja sen on ohjannut tämä Andrei Konklalovits, onko tämä venäläinen, Konklalovski, joka on sitten ohjannut muun muassa ton Red Heatin, mutta tämä Schwarzenegger, oliko se Konklalovski, ei Red Heatin, vaan tangojakäs vai mikä se oli? Mutta anyway, ei puhuta niistä, puhutaan pakojunasta. Tää on saatana hieno draama, missä nämä on Eric Roberts ja sitten John Voight on kaksi tämmöistä linnakundia, jotka pakenee vankilasta. Ja sitten ne menee semmoitteeseen junaan, joka sattumoisin sitten tää junan joku veturimies saa sydänkohtauksen. Ja sitten se on niinku vapaana liikenteessä. Ja sittenhän siinä käydään koko elämän kirjo läpi sitten siinä. Helvetin saatana hienosti kuvattu. Ja niinku tosiaan tässä niinku tuntuu että niinku kylmä puree luihin ja ytimiin. Että jos haluaa vähän helpottaa hellettä, niin kannattaa katsoa Pakojuna, Runaway Train, kyllä ehdottomasti. Me käytiin viimeksi katsomassa, tämä oli tuolla Tampereen elokuva-arkistolla ja sitten on kyllä niin kuin siis tosi vaikuttava leffa, varsinkin isolta kankaalta. Tämä kasetti ei ole mikään kauhean harvinainen mun mielestä, tätä siis harva se kerta jää, siis niin kuin tulee myyntiin kyllä. Tätä Showtimein kasettia. Ja saattaa olla, että joskus aikanaan on tehty iso painos, mutta niin kuin ilmeisesti siis tämä todistaakin sen, että harvinaisuus ei käy yksin elokuvan hyvyyden kanssa. Suosittelen ehdottomasti ihan kelle tahansa, jos ette ole nähnyt Pakojunaa, niin katsokaa se. Vittu jees, fucking awesome man, fucking great, fucking awesome, vittu. Ja pienille sanotaan, tosi hyvää vili. Sitten synnin hinta. Jaha, tässä on joku tämmönen naikkonen. Ja sitten se pyhien miesten kasveja varistavat vallonhimo, lihanhimo ja huumeet. Onkos tää joku tämmönen papit nussii vilmi? Toivottavasti. Paha ottaa vallon pyhässä kirkossa. Joku haluaa tuhota saarnaa ja Malcolm Rollinsin elämän työn. No hyvä. Rollinsin johtaman seurakunnan perustajat vapisevat, kun Rollinsin ja pyhät miehet yksi toisen jälkeen saavat väkivaltaansa lopun. Dangerous Obsession, erottinen thrilleri, valmistuu vuosi 89. Ja olen aikaisemmin varmaan vihjassut, mutta näitä tämmöisiä vastaavia tehtiin tuohon aikaan hyvin reilulla kädellä, kyllä. En ole nähnyt, en osaa sanoa tästä mitään. Toivottavasti tässä on just sitä itseänsä ja
paljon. Sitten edelleen Canon tuotantoa. Rikosverkko. 24 tunnissa hän oli joutunut taka-ajetuksi, ammutuksi ja kidnapatuksi. Ja tää on oikeesti Albert Pyun, yes, Menahem Golan ja Golan Globus tuotanto Albert Pyunin ohjaama. No niin, eli Albert Pyuni tunnetaan vissiinkin parhaimmiten Van Dammen Cyborg-elokuvasta ja sitten Oliver Grunierin tosta Nemesiksestä. Mutta tää taitaa olla vähän perinteisempää thrilleriä sitten. Down Twisted on tää nimi. Oi, oi, oi. Mutta tää menee kyllä oikeesti katselulistalle, koska kaikki Albert Pyunin filmit, olkoonkin ne kuinka paskoja tahansa, kannattaa kyllä katsoa. Toi teksti on vähän pienellä, mä en jaksa. Michelle pyytää epätoivoisena kämppäkaveriltaan Maxineilta apua. Vasta oikeesti Maxine lupautuu auttamaan ystäväänsä. He ajavat toimistorakennuksen, mistä Maxine... Joo, joo, okei. Ei jaksanut lukea, tää on liian kuu. Sitten Showtimea, mennään taas Alcatrazin vangit, ja siinähän on heti niin David Carradine näyttäisi olevan. Joo, Six Against the Rock, David Carradine, John Michael Vincent, Howard Hesseman, Charles Haight. Ui, ui, tässä on kovat näyttelijät kyllä. Screenplay by John Gay. Okei, miksi mä enää ohjaajaa tässä nyt mittaan, miksi on, Paul Wendkos ei sano mulle mitään, mutta joo, tässä on ainakin kova casting ja niin kuin mielenkiintoinen juoni sitten. Kuuden vangin pirullisen novellasuunnitelma näytti onnistuvan, piirityksessä, joka kesti 41 tuntia ja epätoivoiset vangit pitävät puolensa vastaan kaikki olettamuksia. Eli siis tää kertoo niin kuin tästä Alcatrazin vankilakapinasta, mikä ilmeisesti oikeasti joskus tapahtui, joo, no niin, siinä on ainakin... Hyvin tämmönen testosteronin tuoksuinen castingi. Mainiota. Sitten tää on joku tämmönen keikka. Nyt ollaan selvästikin komediapuolella. New York on kova, mutta erämaa on yhtä murhaa. Nonne. Kaktuskin meinataan tappaa ilmeisesti sitten tässä. Joo. Penelope Spears ei ohjaajana sano mulle yhtään mitään, mutta niin kun toiminta onkin tää. Ja alkuperäinen nimi on Dudes. Okei, siinä on, ei ole kauheasti niinku, ihan hirveästi mielikuvitusta käytetty, mutta niinku, joo. Olisikohan tämä taas näitä jotain Australia? Ei, kyllä tämä on amerikkalainen filmi. Ei ole ketään tuttuja näyttelee tässä. Ei ole näyttelemässä tuttuja eikä ohjannut ole ketään tuttuja. Enkä todellakaan ole nähnyt, joten en osaa sanoa siitä yhtään sen enempää. Jäätelösota, Cannon Group, on levittänyt tämän elokuvan. Bill Forsyth on ohjannut, starring Bill Patterson. Original music, Mark Knopfler. Jaa. Comfort and Joy on tämä alkuperäinen nimi, ja on komedia, ja ikäraja on 12 vuotta, vuodelta 1984. Joo, mikäs tää nyt sitten on? Alan Birdin mielestä hänen elämänsä on järjestyksessä. Hän on Glasgow'n ykkös DJ, jolla on upea asunto ja ainoa punainen BMW Carblot Manchesterin pohjoispuolella. Alanin ainoa pikku ongelma on hänen varasteleva tyttöystävä, joka jätti hänet juuri ennen joulua. No okei. Okay. Se on semmonen filmi tää. En tiedä, kuulkaa. Nyt on vähän tämmöstä taas tätä Showtime-huttua. Tää varmaan Showtimeista voisi sanoa samaa, että se on niinku nykyajan Netflix. Tää on tämmöstä huttua, että no kyllä, niitä on niin vitusti, mutta kyllä sitten jotain kattoo, joo. Siksi sä katsot, että no okay, ne on ihan kivoja. Toki helmiäkin on joukossa, mutta niinku ymmärrätte varmaan analogian, mitä haen. Kun Paul uneksii, joku kuolee. Sininen kuolema. Marvin Dolgey on tehnyt musiikit. George Mihalka on ohjannut. Eternal Evil on oikein nimi. Ja. Onks tää joku tämmönen Freddy Krueger-kopio sitten tai jotain? Paulissa on Obe. Out of Bound eri experience. Kyky irtaantua omasta kehostaan. Painajan alkaa, kun Paul tapaa Monikan ja Billin, parin, joka väittää eläneensä jo tuhansia vuosia. Paulin ensikokemukset Obesta ovat pelottavia. Kulkiessaan kehonsa ulkopuolella hän joutuu raakojen murhien todistajaksi. Jo murhat ovat hänen läheisiä. Kun Paul herää, hän huomaa murhien todella tapahtuneen. Onko hän itse veritekojen taustalla? Joo, kauhuelokuva.
aika tutun kuulonen juonikuvio tuossa kuulostaisi olevan. Mustat silmät. Okei. Nikita Mihalkov. Marcello Mastrojanni. Joo, tää on jotain tämmöistä taidetuhnua sitten varmasti tämä elokuva. Westron Video International on tämänkin levittänyt. Les yeux noirs. Eli mustat silmät, vuodelta 87, pituus tunti 58. En mä jaksa nyt alkaa teitä vaivaamaan jotain tämmöisen taidedraama-elokuvan takakansitekstillä. Mä haluan lukea teille niinku semmosia esimerkiksi toiminta-elokuvia ja semmosia. Tai tämmösiä, esimerkiksi haudattu saalis, ok. Pojille se oli vain leikkiä, vastapuoli oli tappavan tosissaan. No niin, siinä on ihan hieno kansikuva, mä tykkään tästä. Hieno, hauska idea, että se on tuolta niin kuopan pohjalta sitten kuvattu ylöspäin. Ja niin kuin ennen kaikkea maalattu, eikä otettu valokuvaa tyhmästi, vaan niin hienosti maalattu. The Storm vuodelta 1987. Talvi 1946. Neljä miestä istuu nuotiolla erämaan hiljaisuudessa. Kolmella heistä on naamiot. He ovat juuri ryöstäneet pankin. Neljäs mies on panttivanki ja hän pelkää. Kajahtaa laukaasi, että panttivanki tuupertuu kuolena maahan. Ryöstäjät hautaavat saalinsa ja puistuvat kukin omille teilleen. Melkein 40 vuotta myöhemmin lähtee kaksi aseleikistä kiinnostunutta kaverista erämaahan kokeilemaan taitoja. Leikki muuttuu armottomaksi todellisuudeksi, kun nuorukaiset törmäävät saalistaa ja hakemaan tulleita pankkiryöstäjiä. No niin. Olisikohan tää vähän tommonen niin kuin syväjokimeininki sitten, tai jotain ehkä semmoinen tyylistä. En tiedä, voi olla. Huuaa, taisteluhuuto. Nonni, mikäs tää tämmönen on? War Party. Noni. Mustajalka-intivät kävivät raivoisan taistelun sinitäkkiä vastaan Montanassa lähellä Milk Riveria ja kaatuvat viimeisen miehen. 100 vuotta myöhemmin tapahtui jotain vähän vastaavaa sitten jo. Okei. Ei oo ketään. Ei Kevin Dillon. No se on sentään tuttu näyttelijä, kyllä. Joo. Kevin Dillonhan on ollut hyvissä filmeissä mukaan lukien. Onko se uusi bloppi sitten? Oliko se siinä? Kyllä se taisi olla jo. Joo. Mutta joo. Tässä on joku tämmönen. En oo tosiaan niinku... En ole tätäkään nähnyt. Itse asiassa näistä kaikista, mitä tähän asti oli, niin toi pakojuna taitaa olla ainoa, minkä olen nähnyt. Joo, mutta ainahan se on vähän tämmöistä tässä unboxing-hommissa. Hei, nyt on siistin näköinen. Ui, henkeä salpaava seikkailu, matka maan uumeniin. No niin, siellä on mörkö ja kaikkea ihmeellistä settiä kyllä. Ja The Canon Group Incorporated esittää, eli siis tämä on Golan Globus ja Hyrum, Golanin, ei kun menikö se toistepäin, mutta anyway, Canon Group omaa tuotantoa, joten se on jo itsestään arvokas teos sinänsä. Ei ole Kristiinan päivä. Ja jo viidennet potkut lapsenvahdin hommista. Lontolaislapset tai heidän vanhempansa eivät kerta kaikkiaan näytä pitävän hänestä. Sitten tapahtui jotain kohti maapallon ydintä ja salaperäistä Atlantista. Nonni. Journey to the Center of the Earth. Eli siitähän on ainakin yksi aikaisempi filmatisointi. Onko se sitten joku Jules Verneen kirja tai joku semmoinen, niin kun en aika tässä lue, mutta niin kun matka maan keskipisteeseen on ainakin semmoinen. Ja mulla on ainakin Nordic Videon tuo Journey to the Center of the Earth, niin sekin taitaa olla sitä samaa hommaa, mutta niin kun, tää on varmaan tämmönen lasten fantasia sitten tämä, mutta niin kun, mä tykkään näistä kansista. Tää on just tämmönen niin kun, mikä varmasti on herättänyt kiluna mielenkiinnon, että tämmönen vähän niin kuin tämmönen tumman puhuva ja siis tämmönen fantasia seikkailun tyylinen. Niin kuin just 80-luvulla oli just tämän tyylisiä kansia ja ne on aina hienoja. Näyttää hyvältä hyllyssä ja sitten niin kuin houkuttelee kyllä katsomaan. Saattaa filmi olla kyllä just sitä itteensä, mutta niin kuin mistä sen tietää? Siirretään eläkepäiville sitten odottelemaan katsomista. Sikäli mikäli enää on maailma pystyssä siihen aikaan. Toivotaan, että on. Made in USA, Kalifornia. Christopher Penn,
eli Chris Penn, Lori Singer, Adrian Pasdar, eli Chris Penn tuttu elokuvasta Reservoir Dogs ja Best of Best, Adrian Pasdar, oliko se tossa, se oli tossa Near Darkissa, ja Lori Singer, en mä tiedä missä se oli, en mä tiedä, on se varmaan jossain ollut. Tota niin, niin joo, Hemdale Corporation, eli siis Terminatorin tuottanut tää elokuvayhtiö, joka tota noin, niin sitten ajautui konkurssiin, mutta teki muutaman hyvän filmin ennen tätä konkurssiaan. Mä en tiedä sitten, onko tämä mistään kotoisin, tämä Made in USA, koska jälleen kerran tätäkään en ole nähnyt. Mutta toiminta ja vuodelta 88 ja pituus on miellyttävä tunti 18 minuuttia. Se joko kertoo isoista leikkauksista tai sitten, että niin kuin elokuva on oikeasti niin kuin hyvällä maulla tehty. Osattu lopettaa silloin kun tuota, ollaan voitolla. Joo. All right. Kremlin kirje. No, joo. Kylmän sodan aikaista thrilleriä varmaankin on tässä kyseessä. Koska salaisuus ei saanut paljastua. Kotittain enää. Heidän ainoa mahdollisuutensa oli maan petos. Joo. Moskovassa ei voi luottaa kehenkään. Jännitys. The Kremlin Red Letter. Vuodelta 70, onpa se vanha. Ja julkaistu silti niin kuin, tota, niin kuin joskus 88 sitten. Joo, no ei se huono asia kyllä. Mutta niin kuin, kukas tän on nähnyt? Niin kuin, tämähän voisi olla ihan hyvä. Siis mä yleensä tykkään tämmöisistä poliittisista thrillereistä. Ja varsinkin jos se on tuolla vähän vanhempi, niin se sinähän saattaa olla ideaa kyllä. Hei, heittäkää viestiä tuohon kommentteihin, jos olette nähnyt Kremlin kirjeen. Ja kannattaako se katsoa? Koska mä en ole sitä katsonut. Enkä tiedä, kannattaako se katsoa, joten on vähän väärä jätkä unboxailen tätäkin laatikkoa, kuten aina. Vaaran maku. Jaa. Chad klaudioutuu peliin, jonka muina nappuloina ovat murhat ja suunnattoman arvokkaat timantit. Boring. Joo. Onkos tässä ketään? Sean S. Cunningham tuotanto. No niin, eli Friday the 13th tuottanut ja ohjannut kaveri, tota niin, niin Sean S. Cunningham. Mutta niin kuin, eipä sen kauheasti mielenkiintoisia juttuja muita sen niin kuin, tota noin, niin filmografiasta kauheasti löydy. Paitsi tietenkin ehkä Deep Star 6, mutta eipä sekään niin kauhean hyvää ole ehkä. Joo, näistä muista. Hei, directed by Geoffrey Darwin. Ei vittu, en mä tiedä kuka se on, en mä tiedä. No, onpas creepin näköinen. Onko toi ruumis vai mitä se tekee? A Taste of Hemlock. Joo, mitä tässä lukee? Claude Tatch uskoo parempaan tulevaisuuteen, mutta sitä odellessaan hän työskentelee tarjoilijana. Eräänä iltana Claude huomaa lehdessä ilmoituksen, jossa myydään upea nahkatakki. Claude soittaa ja sopii menemänsä katsomaan sitä. Takin omistaja osoittautuu sangen rikkaaksi omalaatukset. Nahkatakki onkin kuitenkin upea sitä vastahinnasta huolimatta. Claude ostaa sen osamaksulla. No se on varmaan täynnä näitä timantteja. Joo. Paskaa. Mutta tämä ei ole paska. Ui vittu. Jack Nicholson. Yksi lensi yli käen pesään. Showtimein julkaisu. Saakeli, tässä on kyllä yksi hienoimmista filmeistä kautta aikaen. Enkä suinkaan ole yksin tämän mielipiteeni kanssa, vaan tämä on yleisesti kyllä tunnustettu kyllä niin kuin yhdeksi hienoimmista elokuvasta. Tämä on koskettava ja kantaa ottava ja kaikkea mitä hyvä elokuva tarviikin olla. Ja hienot näyttelijäsuoritukset, no tietysti Jack Nicholson ja Nurse Ratched on, mutta niin kuin nämä kaikki muukin castingi on hyvä. Tässä on nuori Danny DeVito ja Christopher Lloyd ja kaikkia hyviä, Brad Dourif ja kaikkea löytyy kyllä. Niin kuin, siis niin kuin, no turha mun selittää, niin kuin kaikki on varmasti nähnyt yksilensi yli käenpeensä. Ja siis tämähän on Showtimein julkaisu, että Tämä ei ole mikään harvinainen, ja sitten tässä on se Torn Eminkin julkaisu, mitä sitäkin aika yleisesti kyllä liikkuu, mutta niin kuin kuitenkin, että siis hieno juttu, että niin kuin suomalaiset julkaisijat on sitten tunnustanut tämän teoksen mestarillisuuden ja julkaissut kahdenkin julkaisijan voimin tuonkin hienon filmin kyllä, joo. Aivan mahtava pätkä kyllä.
Verirahat, Holcomb Covenant. Eikös tää ollut se John Frankenheimer-elokuva, jossa Michael Caine, Andrew Andrews ja Victoria Tennant. Joo. Blåspengarna. Mistä mä ajattelin? Oli se Holcroft Covenant. Tääkin on vissi, 85 vuodelta. Kolmannen valtakunnan perilliset ovat kokoontumassa perinnön jakoon. Kysymys on 4,5 miljoonan dollarin omaisuudesta. Tarvitaan vain yksi ainoa allekirjoitus ja paholainen on taas irti. Nonni, siinä on kovaa kamaa. Ja Cannon Group, tuotanto, tai siis jakeluyhtiö on ollut tässä. Ja John Frankenheimer on tehnyt monta hyvää jännäri thrilleritoimintaelokuvaa. John Frankenheimer. Mitäs se nyt? Olikos... No okei, okay, en mä nyt ala. 52 Pickup ja mitä kaikkea sillä oli, mutta niin kuin tunnettu thrilleriohjaaja kyllä. Tää voi olla ihan hyvä, koska varsinkin minä pidän Michael Cainista ja se ei ole kyllä koskaan huono missään, kyllä. Laittakaa heti tykkää, jos pidätte Michael Cainista, koska niin kuin... Mä uskoisin, että sieltä ei moni kyllä pistä peukkua alas Michael Cainin kohdalla. Joo, no siinä oli showtimea kerrakseen sitten. Osahan näistä sitten oli semmosia, mitä mulla jo on. Kuten esimerkiksi, oliko yksi lensi yli käänpesä mulla taitaa olla, mutta niin kuin, ei showtimena, mutta niin kuin, ei tota pakojunaakaan kyllä mulla ollut. No ei, siinä kaikki oli semmosia, mitkä mun pitää kaapata, joo. Mutta hei, mennään eteenpäin. Tässä on sitten seuraavaksi Nordikkia viettien armoilla. Bruno Lawrence, Terence Cooper, Mary Reagan, ohjaus Michael Firth, Don Reynolds tuotantoa, New World Pictures tuotanto on tuottanut, tuottajayritys sitten tässä. Joo, hei, tää on näitä Nordikin näitä kansia, missä on tälläin formatoitu teksti. Tää saattaa olla hauska teksti, pitääpä lukea se. Peter Dalyn patka pysähtyy auton lauteen jonnekin syrjäseudulle. Mies pakkaa mukaansa tärkeimmät tavaransa ja lähtee hakemaan apua. Onneksi lähestöllä on isohko lammasfarmi, josta yösiä löytyy, mutta talossa tapahtuu jotain kummallista. Talon naisväen silmistä kuvastuu ansaanjoutuneen elämän hätä ja epätoivo. Jokin estää heitä pakemasta, puhumasta, jokin joka liittyy seksuaalisuuteen. Koska tilalla tarvitaan apumiestä, Peter pestautuu lammaspaimeneksi ja päättää ottaa selvää, mikä on saanut naiset, etenkin kauniin tyttären, niin pois tolantaa. Isä antaa ymmärtää, että tytär on miehelle laitonta riistaa. Mutta miksi? Hänhän on täysi ikäinen, vapaata tekemään mitä tahansa, mitä tahtoo, vai onko? Viettin armoilla on leffa, jossa jännityselokuvan keinoin esitellään päivän puheenaiheita. Lapsen seksuaalista hyväksikäyttöä. Se ei jätä ketään kylmäksi. No, ei kauhean hyvä teksti, mutta mä en oikein tiedä tuosta parista viimeisestä lauseesta. Lapsen seksuaalista hyväksikäyttöä. Se ei jätä ketään kylmäksi. Eli siis lapsen seksuaalinen hyväksikäyttö ei jätä ketään kylmäksi. Okei. No, en tiedä, Nordikin takakansi äijä, niin pitäisiköhän sun mennä juttelemaan tästä sun mielenkiinnon kohteesta sitten vähän tarkemmin johonkin ammattiauttajalle. Mutta lienee kyllä liian myöhäistä, koska tää on varmaan kirjoitettu joskus 85-86, joten niin kun ehkä vaurio on jo tapahtunut tähän mennessä. Naarastiikeri, Nordic Video, OK, Run, Chrissy, Run, Carmen Duncan, Michael Atkins, Jan Jones, Chris Langman. Ja taas samanlaista tekstiä. No niin, katsotaan, olisiko tässä hauska. Mieti, tarttuisiko sinun äitisi hetkeäkään epäröimättä sahattuun haulikkoon, jos sinua ja häntä uhkaisi vaara. Olisiko hänellä kanttia tehdä miljoonien markkojen ohari kylmäveriselle murhaajalle, jos se olisi ainoa mahdollisuus? Mä tykkään tuosta käyttää termiä markkoja. Naarastiikeri kertoo tavallisesta 17-kesäisestä college-tytöstä. Se kertoo pakomatkasta ja äidistä, jotka ei käydä mitään keinoa suojellekseen tytärtään elokuvan roistolta. Jos sinusta tuntuu, että kunnon jännitys ja pienen ihon väristykset olisivat nyt paikallaan, ota naarastiikeri ja tempaudu mukaan. Nonni, tarviipa ottaa se sitten. Ainahan on paikallaan pienet ihon väristykset. Katsotaan, tuleeko tästä seuraavasta ihon väristyksiä. Meinaan nyt on aika... Supersäkki! Kurkistaa supersäkkiin. Oi, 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 oi. Jes, kolmoskanavan julkaisu, yksikätinen
pyöveli. Totaalisen koston mestari. Jody Kay, Pete Cooper, ohjaus. Bobby A. Suarez, ai saatana. Mä veikkaan, että monikaan katsojista ei tiedä, kuka on tämä Bobby A. Suarez, mutta Bobby A. Suarez on muun muassa ohjannut ton Voodoo-vuoren salaisuus, eli Searchers of Voodoo Mountain. Ui, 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 eli kysymyksessä on tämmönen indonesialainen toimintaelokuva. Ramonin vaimo Annie murhataan, kun Ramon yrittää selvitä syyllisiä. Joku teloo häneltä toisen käden irti. Mä tykkään tästä termistä teloo. Hän palaa vielä kerran, nyt yksi käsiteksi tappamisen ja taistelutaidon mestariksi koulutettuna. Vastustajan rikollisjärjestö, mutta edes se ei pysätä Ramonia. Yksi kätisen pyövelin kosto on totaalinen ja hirvittävä. The One-Armed Executioner, eli tää ottaa vähän ilmeisesti esikuviaan tuolta Shaw Brothers-elokuvia, että niillähän on se One-Armed Swordsman ja näin tämmösiä. Mutta niinku tää on ihan ehtaa indonesialaista roskaa. Ei kun, anteeksi, mä puhun indonesiasta, mä tarkoitan filippiiniläistä. Elikkä filippiinillä kuvattu ja varmaan italialaisella, amerikkalaisella rahalla tehty, whatever, mistä ne onkin saanut raha. Mutta niinku se, mikä tästä tekee mielenkiintoista, on mun mielestä tää kohtalaisen siisti kansi ja nimenomaan tämä kolmoskanava. Eli kolmoskanavan julkaisut on kyllä niinku tosi harvinaisia ja tääkin on nykyään kyllä kiven alla. Mähän lupasin tosiaan, että kaikki kolmoskanavat niinku käsitellään kyllä tässä ja tämä ei ole kyllä poikkeus. Ja vähän ironiseksi tämän tekee se, että niin kuin mulla oli tää joskus silloin 90-luvulla. Ja mun mielestä näitä niin kuin näkyy, eli esimerkiksi Tampereen elokuva-aitassa näkyy aika usein niin kuin nimenomaan yksikätistä pyöveliä. Ja se oli mulla hyllyssä siinä, ja sitten mä kattelin. Typerä olin pikkupoika, olin typerä pikkupoika, ja katsoin, no en näe varmaan tätä jaksa, mä vien tämän takaisin vaihtoon, hinta oli 60 markkaa, mitähän mä siinä olen saanut, mä saan 40 markkaa takaisin vaihtoon, ja ottanut taas jonkun vitu, jotain ihan tyhmää paskaa tilalle, koska niin kun olisi pitänyt silloin sanota, vitu Ville, saatanan pikkujätkä, vitun paskahousu, vitu aina kaikki vitu, mitä sä näet kolmoskanavaa, vitu ja vitu Nordic Rainbowta, ota ne vitu talteen, saatanan kusipää, vitu, tajuaks sä, ja Westronit kans, vitu, kaikki talteen, saatana, äläkä vitu myy niinkään mihinkään, koska niin kun, jos sä et vitu teet, myyt niitä ja vitu viet vaihtoon, niin saatana tajuaks sä, että niin kun isommalla Villellä sitten niin kun lompakko kyllä huutaa hoosi annaa, saatana, niin, että niin kuin, näin minä tekisin, jos mulla olisi aikakone, menisin sanoa pikkuviljelle pari valittua sanaa, joo. Mutta ui, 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 nyt siinä on taas vittu yksikätinen pyöveli, tätä on odotettu kyllä, niin kuin, että tämä olisi palais hylly, ja siinähän se on saakeliviekö, ja niin kuin, siis mä tykkään tästä, taas sanon tästä kolmoskanavan tästä liukuvärihommasta, mikä niillä meneillään. Ja siis niinku tää yksikäisen pyöveli on siitä harvinainen kolmoskanavan julkaisu, tai yksi niistä, että niinku tätä ei ole missään muussa julkaisijakatalogissa ollenkaan, että tää on Suomen ainoa julkaisu. Että harvinainen, mutta niinku tuskin niinku monetkaan tätä elokuvaa haluaa nähdä, mutta kuitenkin niinku siis loistavaa. Ja jos se nyt väärin muista, niinku siis se syy, minkä mä takia aikoinaan vein sen takaisin, yksi niistä oli varmaan se, että tää ainakin tuntui leikatulta, mikä se voi olla ihan hyvin mahdollista. En nyt muista yhtään, mitä tota, niin kun sitä olisi voinut olla leikattu, mutta niin kun jotenkin mä nyt yhtäkkiä, kun mä aloin puhua tästä, niin mulle tuli semmoinen flashback, että niin kun, olisiko se näin ollut. Mutta tämä tarvii ehdottomasti tarkastaa tämä asia. Älkää siis ottako kyllä niin kun tätä niin kun faktana, mitä mä äsken sanoin, että olisi leikattu, mutta niin kun, tämmöinen muistikuva mulla on. Oh, joo. Ai ai ai, hieno homma, hieno vitu jes. Ja siis oikeesti, antakaa anteeksi, tää on ollut vähän ehkä ponneton jakso, koska siis täällä oikeesti on niin kuuma, että niinku, ei jaksa oikein niinku edes sillä lailla niinku samalla innolla kuin yleensä puhua videoistakaan, mutta joskaan ei tässä nyt semmonen laatikko edes ollut, mikä kauheasti jälleen niinku semmonen laatikko, mikä olisi kauheasti riemun kiljauksia aiheuttanut, mutta kuitenkin. Hei, kiitos kaikille, jotka jaksoitte katsoa tämän, ja tota, mennään tästä eteenpäin, ja tota noin, niin muistakaa, hei,
jos teiltä tulee jotain ajatuksia, niin kommentoikaa tohon ja muistakaa hei tykätä ja jakaa näitä videoita, koska sillain mun tekee mieli aina heittää taas lisää unboxausta ja muutenkin tätä videotuotantoa. Vittu jees, pidetään lippu ylhäällä ja laitetaan kuulkaa loppumusa soimaan. Yeah.